Morjensta. Sitähän elettää vuoden viimeistä päivää. Äsken kävi Roonella lentämässä ja opettelemassa seuraustoimintoa kanssa ja elähän mitte ja anta kehän olla ja sain sen toimimaan. Tulloo tässä päivällä vähän video varmastikin. Tänään on nyt semmonen poikkeuspäivä, tulloo useampi video, että toivottavasti ette kyllästy. Mutta se nyt on, mikä on tämän videon aihe, niin käsitellään vähän, että mitä on vuoden aikana tapahtunut minun YouTube-kanavalla. Ja luvuthan oli ihan positiivisia meikäläisen kannalta. Että iso kiitos jo etukäteen teille katselijoille, kun olette tämä tehnyt mulle. Ja olette kahtonut noita minun videoita noinkin paljon. Eli aloitetaan vaikka katselukerroista. Niitä on viimeisen 365 päivän aikaa ollut 450 000. Ja se on tämmöiselle kotitubettajalle ihan hyvää määrä. Ei olla vielä sillä miljoonassa, mutta sieltä se vaan läheen. Katselutuntia on tullut 25 900. Että aika monta tuntiakin olette kahtonut niitä. Että siitäkin iso kiitos. Ja sitten kanava on tilannut 942 uutta tilaa, joita on tullut vuoden aikaa, että sekin on ihan kiitettävä määrä meikäläisestä. Ja tuntuu tosi hyvältä. Että ei siitä ei voi kuin kiittää tosiaan teitä. Ja yritetään vaan jatkossakin parantaa laatua ja aina mielenkiintoisia kohteita. Ja no välillä tietysti tullaan varmaan, että ei kaikkien mieleen ole. Mutta eipähän niitä ole aina pakko katsoa. Ja sen verran, että on siitä nyt se taskurahokin vähän, että on kameran saanut maksettua ja vähän hankittua lisseekin, että sen verran on tullut tulojakin jo tuosta YouTubesta. Mutta ei sillä nyt rikastumaan ole päässyt, että ei tosiaankaan, että vielä pitää käydä ihan kovasti normaalitöissäkin. Että harrastushan tämä meikäläiselle on. Ainakin tällä hetkellä, ikinähän ei voi sanoa, että se on loppuelämä asti, mutta mistä sitä tietää? Jos kanava lähtee nousuun ja kasvuun, niin en minä sitä pappahaakseni. Voisi olla minun puolesta, että pelkillä videon tekemiselläkin. Ei olisi mulle niin väliä, mutta nyt ainakin tämä on vaan harrastus. Ja mukava semmoinen. Ainakin minusta on ollut mukava tehdä teille näitä videoita. Ja olette antanut positiivista palautetta kyllä hyvin. Että kiitos siitä vielä kerran. Mutta joo, minä lähden aamupalalle tuossa ja palataan uusilla videoilla tänään tulee muutama video tuossa sitten, että kahtokkehan niitäkin. Mutta ollaanhan kuulolla ja morjensta.